Moment, do you want to drop me AK? Thanks. Nem nem vaali. Mä tiedän näköjään. Kaks vievää vie vittu, me ollaan feime. Joku selvästi steima. Ui vittu! Mä en nähnyt yhtään, et sinne. No. Ja lue pleasant I go. Easy. I told you I flash. Mä flashan tohon. Mä smok... mä liekitän siellä. Joo no. Ah, toi oli ihan vitun maagina. That was amazing. Onko tässä joku? Siin oikealla, en mä usko, että tässä vasemmalla. Whoop! Meitä vähän paremmas. Ah, no nyt tossa on triple smoke. What up vittu? Vittu oskit. Ei vittu. Joo. Ei pauski plöhät.